Ja terve, terve YouTubessa on taas herra Vesinokka-eläin täällä, terve. Käydään vähän katsomassa Metroidin ihmeellistä maailmaa, jatketaan siitä mihinkä jäätiin. Sori kun on kestänyt viime aikoina tämä päivittely vähän enemmän ja vähemmän. On ollut vähän henkilökohtaisessa elämässä sellaista, että ei ole oikein ollut aikaa eikä halua. Voi perkulle väärä nappi, vähän hakea nämä vielä kontrolleja. Mutta nyt mä koitan vähäsen edes tässä niin kuin skarpata tämän nauhoittelun suhteen, että tulisi muutakin kuin noita mun ja Hippiesen yhteisvideoita, mitkä on kyllä ihan kivoja ja tykkään tehdä niitä sen kanssa, mutta Metroidia nyt kuitenkin selvästikin suurin osa seuraa, niin koitetaan saada sitä vähän nauhoiteltua. Täällä muistaakseni vielä tuolla puolella jossain yksi kappale noita turretteja. Ei sit ollu. Skannataan tosta. Noi. Mitä niistä tossa on ne turretit pois päälle niinkään? No niin, hyvä. Just. Joo, niin tosiaan on vähän perhe-elämässä muutoksia. Ei mitään vakavaa, mutta semmoista, että... Ice Beam Weapon. Ei mitään semmoista maata mullistavaa kuitenkaan, tai kuitenkin. En nyt tiedä, viitsinkö ihan hirveästi sen enempää ruveta selittämään ja tilittämään asiasta. Sen verran sanon kuitenkin kaikille teille, että vihjeenä, että Alzheimer on vittumainen tauti läheiselle. Niin, tosiaan kuten huomaatte, niin vähän noita ääniasetuksia mulla meni itellä hermot, kun mä noita katselin ja mä yrittänyt saada sen toimimaan, että mä laittasin ton, että toi peliääni kuulu silloin normaalisti, kun mä en puhu, mutta ei se jotenkin pätkäsee sitä mikin ottoa ja näin niin ärsyttävästi ainakin omasta mielestäni, että laitoin sen nyt pois, että nyt sen pitäisi nauhoittaa ihan koko ajan tolleen tylysti ja no niin, tässä on nekin pois päältä. Ja sitten laitoin tosiaan noin musiikit pois päältä, ettei tarvi olla koko aikaa niiden Samperin copyrightien kanssa tekemisissä. Huhhuh. Ja sitten ollaan semmoisessa paikassa, mistä mä vittu kans yhtään tykkää. Nyt mulla on väärä ase. Noin. Sitten mulla on väärä visiirikin vielä. Tuosta. No, perkeli. Missä se menee? Tuolla. No, otan nyt se targettiin. Ai, et ota vain. Mikset voi ottaa siitä targettiin? Tää olisi huomattavasti helpompaa. Vitun cloakki paskiaiset, no niin. Joo, mennään sitten tällä visiirillä vähän aikaa. Joku multa kysyi kommenteissa, että miksi mä en käytä charge beamia, niin varsinkin just tämmöisissä kohdissa, kun mä en näe niitä, se on lokkia, niin mä en osu niihin koskaan. No, nyt osu kivasti sieltä, niin. Joo, mutta tosiaan mä päätin tossa, että mä vähän koittasin aktivoitua enemmän tämän kanssa, koska nyt on jäänyt todella paljon harmittavasti nauhoittelematta. Mikäs toi on? Niin siinä on tommonen force fieldi. Niin, koitan sen suhteen vähän parantaa tapani. Mutta niin, toivotaan, että toi muuten tuo henkilökohtainen elämä kaikilta kiireiltänsä auttaa. Mitäs sille ei ole pelkkää paskaa kiirettäkin, että on sitten ihan hyvääkin on noita. Pitäisi loppuvuodesta mennä nuimisiin. Pitää vähän häähommia kattoo. Ja tuliko täällä nyt just vittu mä niin ihan tätä kohtaa. Tää on niin perseestä, kun näitä on monta. Mä jättää muuten ruman näköisiä täytyy. Kaukas siellä. Vittu. No, ja vielä yksi. Niinhän mä siis sanoin, että muistaakseni, että siellä vielä kolmaskin näköisiä animaatiossa tulee. Kyllä kätevä toi, ui! Stunni mikä tällä on noihin sähkökavereihin. Aha. Niin, tosiaan laitoin vaan ne
musiikit pois, koska niistä niitä copyrightteja tulee. Ainakin mulle. Mulle ei koskaan tullut mistään muusta kuin musiikeista. Hetkinen, toi näyttää siltä, että... Okei. Kokeillaanpas tota. Mistä se ampui se missillä? Enää edes muista. No. Liian pitkä aika, kun on pelannut. No niin, tosta. No. Okei, ei sitten. Ei sitten mennä siitä. Vähän on myös hakusessa noin. Joo. Lähetään. Vitun näkymättömät runkaarit. En tykkää teistä yhtään. Varsinkin close combatissa olette kyllä. Mutta kun noihin ei saa targettia ollenkaan, ne on tosi ärsyttäviä. Varsinkin, no en tiedä kummalla oli ärsyttävämpiä tällä vaihtolla. GameCuben kontrolleilla. Näitä ei oikein voi charkata, jos meinaat saa sen lokkiin, niin tota... Pitää koko ajan vähän niinku rätkyttää sitä. No vittu. Onneksi ne ei kestä paljon. Mutta eka heltti ympyrä pylpyrä mennyt vittuun jo. Sehän kuulostaa hyvältä. Ei ollenkaan hyvältä, koska täällä on... Semmoinen todella vittumainen kohta tulossa. Ihan just vastaan, vai taas takaisin tuohon sähköön, koska... Koska. Elite Pirate Alpha. Oho, tässä on yle. Sain sen hullurin sun pelsin alle pentreissä. Okei. Koska jokainen, joka osaa niinku yhtään käyttää päätänsä. Voi vittu, ei tuota vielä. Tää on näin muuten ensin. Ei. Mä oon kaikki punaisia. Tää on toi ensin. Niin. Jokainen voi varmaan päätellä, mitä tässä nyt tapahtuu. Eli siis toinen sanoi noista Faisonia. Kun on yrittänyt fuusia sitä kaikkea, niin on yrittänyt tehdä tommosia saatanan kovia Space Pirateista. Voitte pausetella ja lukea, jos se kiinnostaa. Ja... Saatanan kovia Space Pirateja. Johonka ne on sitten infuusannut sitä Faisonia, eli ne on ihan vitun kovia järjestöjä. Mihin ne platformit laskevat? Tonne. Jee, taas platformoista. Tähän kaikki varmasti rakastavat katsoa. Itse asiassa yllättävän hyvin. Mulle on vielä paljon... Ihan totaalisesti hermot missään kohdassa siihen hyppymiseen, mutta... No niin, sieltähän häntä paskiaisesti taas tulee lisää. Homo pää! Vittu! Täältähän onkin hyvä tätä alhaalta ampua noin tuonne ylös. Tuli se toinen alas tuli. Ammutaan siitä homopetteri pois maata keltävän radalle. Ei homopetteri saa ampua. Homopetteri on tyttö. Siis toinen tuli. Niikkä. Sitten päästään taas laskemaan lisää platformoista ja päästään tippumaan oikein ylhäältä oikein alas. Which is always fucking nice. Perkele! Piti sitten... Väärä. Arvaas mitä mä just tein. Otin sitten väärän kaverin ja tein siitä semmosen kätevän pikkujepposen itselleni. Meinaan. Se tarkoittaa siitä ihana. Ja just hävisi sitten naamaista.
teissä on hipareita. No, silläkin käy. Hitpointit olisi kivempiä, koska niitä tullaan vielä tarvitsemaan. Oh fuck. Se oli noita. Niin siis nää on näin värikoodattuja osa näistä, että esimerkiksi näitä keltaisia mä en pysty vahingoittaa millään muulla kuin tällä peruskeltaisella biimillä. Pillu, pitääkö mun nyt mennä sinne? Tää on lussu. Näin, sit voidaan ottaa se platformaaminen taas alusta. Tätä nähdään muuten tässä videossa aika paljon. Samperin platformaaminen. Koska noin Samperin ampuvat, jotka knockbackkää, mä oon aina vituttanut ihan yli kaiken knockback. Mikään ei ole vittumaisempaa videopeleissä kuin asiat, mitkä knockbackkää, paitsi silloin, kun teet sitä itse. Arvaa 2 kertaa, kun mä oon nyt aktivoinut sen yhden security-paneelin. Arvaa 2, miten ton tykin kanssa käy, kun mä aktivoin sen väärän seuraavan paneelin. Niinku vittu, se on pakko aktivoida. Niin, tää oli tämä kohta. Tehdäänpä sit sillä tavalla, että vaihdetaan tohon suoraan ja... Industrial Tools Gun Beam. Ja. Joo, elikkä nää piti ampua nyt sitten paskaksi. Tai siis toi tykki ampuu nää paskaksi. Niinhän se olikin. Joo, se oli pakko aktivoida. Vittu, mä en yhtään haluaisi aktivoida sitä. Uskotteko mua tällä kertaa, lapset? Mennään tohon ensin. No. Vähän on taas napit hakusessa. Ei kun niin, se oli tämmönen yksinkertainen. Kaikessa yksinkertaisuudessa on tällainen. Ja. Mistä se nyt ampui sitä sitten? Jaha. Tää ei mennytkään ihan niinku Strömsössä piti mennä. Näissä joissain oli jotain, jotenka mä käyn ne kaikki nyt läpitte, koska... Ne on... Siellä oli muistaakseni joku energiatankin tyyppinen sydeemi tai joku... Joku tosi kova upgrade. No. Miksi mä en voi käynnistää sitä uudestaan? No? Sillä ei ollut mitään. Joo, sori, mä voin koittaa, jos mä muistan, niin vaikka editoida tän tästä helvettihin, niin jos ei kiinnosta katsoa. Nonni. Hyvä, etten tippunut, koska sehän on sulle. Hauskaa, kun olisin tippunut, koska sehän olisi tarkoittanut teille kaikille lisää platformausta. Ärsyttävää, kun se voi pitää tota visiiriä. Mä menin yhden ohitte. Ei voi mitään. Toivotaan, että se ei ole tossa. Muistaakseni se oli kyllä niinku tällä puolella jopa. Muistaakseni se oli jopa tällä puolella. Ja se pitää varmaan sen äänen taas, kun jotain löytää, jos se tulee sieltä vastaan. Ärsyttää, kun tuolta voisi lähteä ilman pommia, niin saa siinäkin menee aikaa ja sitten vaihtaa visiireitä.
Noni. Nää sullakin vaan missileitä. No, toisaalta niillekin on kyllä käyttöä, kuten muistamme siitä eräästä, mikä nyt olikaan jääbossi, kaveri hässäkkä, niin tota. Olisiko tossa vielä jotain? Pakko se on kattoo, muuten jää vaivaamaan. Niin, että noita missileitä ei oikeastaan koskaan voi olla liikaa, koska siellä alkoi olemaan vähän kusiset paikat noitten missileitten suhteen. Oliko yksi vai kaksi jäljellä, kun sain sen bossin matalaksi? Which is fucking awesome. Mä kyllä muistisin, että tässä olisi ollut joku. Eikä mukaan. No ei sitten ollut. Muista väärin. Lällällä. Minkäs teet? Ette voi epäkatsoa sitä enää. Niin. Tää oli tämä kohta. Joskus kannattaa ehkä katsoa ympäristöönsä. Olikos tää putsle? Joo, vittu. Aaaa! Miten vittunen taas kestää? Tän takia nää vitun keltaiset on yks ärsyttävimpiä, kun vittu nää meinaan kestää, kun on perkeleen lussu ase. Jaa, niin tämä, joo. Mihinkäs se nyt olikaan? Tuossa on se punainen. Mihin se vie tällä hetkellä? Punaiset pitäisi yhdistää jotenkin. Onneksi tässä näkyy toi tornin kartta, niin voi siitä ehkä vähän katsoa jotain. No niin. Onko se nyt kohdillaan? No eihän ne tietenkään. Koska se punainen alkaa tosta. No niin. Ja sitten piästään taas eteenpäin. Tuleeko taas miljoonia vastustajia yhtä aikaa? Hetkinen. Ei. Tätä näin. Ei kun niin perkele, mulla on pyörii katon noin kaikki. Pitää ottaa toi keltainen siis ekan. Kokke. Vai pääseks mä edes muihin kuin tuohon punaiseen? Pääsee siniseen. Se ei vie mihinkään. Logiikkaputselet ei ole mun juttu, koska olen tyhmä. No, käydäpä sinne ylöspäin. Toi on kelta. Joo, eli ne kaikkiin pääsee tuolta alhaalta. Eli lähdetään sitä sinisestä, koska se vei maan lähelle. Siinä pitää olla tonne. No niin, vielä yksi. Yes. Ja siitä mennään taas. Taas eteenpäin. Niin, mä unohdin myös muuten sen verran sanoa, että mä oon tässä hikoillut myös sen asian kanssa, että. Jaha. Että mitenköhän pillussa mä ton se vika metroidi, tai se kolmannen metroidi, eli Huntersi, mikä tulisi tän jälkeen nauhoitan, kun se olisi 3DS-llä only. Näin ei ota foldamakea, by the way, huomasin tuossa äsken, tai muistin. Niin mitäköhän mä sen nauhoitan, tai teen sen kanssa, että saadaan se tarina siitäkin sitten kerrottua, vaikka tässä tulee aika pintapuolisesti vittu pallot reikään nyt. Nyt oli se punainen.
Vai keltainen? Ja kun vittu taas mennään tuolla sinisellä, koska pitää vaihtaa toi alempi. Gotcha. Hyvä minä. Tajusin kerrankin jotain jostain. Jees. Niin, piti myös sen verran sanoa kaikille teille, jotka eivät välttämättä sitä Red Staria ole kauheasti katsonut, niin suosittelen kyllä katsomaan tai hommaamaan pelin, koska itse ainakin tykästyin siihen tosi paljon. No nyt koillaan se joo. Ja ei Fordamakea. Näin, koska pallona on mukavampi olla. Niin, itse tykkäsin tosi paljon siitä, vaikka se vaikeustaso nyt vähän näyttäisi paikkailevan. Ehkä sitä tänään vielä jatkamme iloisesti. No niin, jos nyt päästä sinne ylimpään kerrokseen. Nämä meni ainakin oikein. Varmaan se menee silloin ton ylimäkin kanssa oikein. Eilekään nyt huutako siellä mongoloidit ollenkaan. Ei vittu! Ei vittu! Totta kai se ylin on väärässä kohdassa, se pitäisi olla just toisinpäin vittu. Pää räjähtää. Olin jo silleen, että hyvä minä osasit kerrankin vittu. Mä et osannutkaan, Näytetään koko internet silleen, että olette tyhmä. No onneksi mä en oo ainoa, joka näitten logiikkapusleen kanssa aina välillä vähän temppuilee. Vielä kerta. No. Joo, varmaan tosi mielenkiintoista katsoa hyppimistä ja pomppimista ja makaamista. Kai tästä pitäisi sitten jotain hauskaa taas kertoa. Sen verran voin kertoa, että noista häähommista, niin vittu, että on kyllä naisen kanssa vaikeaa taas tää elämä. Kaikki mun hyvät ehdotukset torpataan kyllä meidän häihin. Mä esimerkiksi ehdotin semmoista, että tehtäis niin, että jättäis meidän hääkutsut 4 pinoon. Ja 2/4 laittais, että asiallinen pukeutuminen. Sitten 1/3 laittais, että rento pukeutuminen. Semmoinen rennon juhlallinen. Että ei tarvi olla ihan niin fiinin päälle. Ja sitten viimeiseen niin erilaisia teemoja. Kuten esimerkiksi niin kuin ninjat, merirosvot, 80-luku sirkus. Ja mitäs mä nyt teenkään? Mulla katkes ajatus. Eikö se niinku ollut just sinne, minne mun piti mennä? Oli. Niin mun piti mennä tänne punaiseen eikä tähän. Voi äitin pikkuu vaan musentään taas, kun ei toimi pää. Niin, ois ollut ihan vitun siistiä kattoo, miten ihmiset reagoi ja keskustelee siellä pöydissä. Paheksuuks niitä? Vai uskaltaako se puhua ollenkaan aiheesta, että mitenkä joku onkin antanut toisen häihin tulla pellepuku päällä? Mun mielestä se olisi ollut siistiä idea. Ei! Herran Jumala, miten se voi olla taas näin? Se näkyy tuossa pömpelissä, että miten se on se kartta. Miksi et sä osaa katsoa? Oi, äiti, pikku vajakki sentään. Muistan kyllä, kun mä ekan kerran tämmönen, että tää jotenkin jäi vittu ja ne ammuskelee sieltä jo täysillä. Missä ne on saatana? Sätänä. Hetkinen. Mä en vasta mä pääse. Tää pillu. Tääs nyt näin sitten. Kerro täällä ollaan, niin mennään tänne. Ei. Ei mennä sinne, koska sieltä me tulimme. Tähän mä nyt oikein vamuilen taas. Halalalalalala. Joo, jos tää vielä menee tästä tämmöseksi sekopäiseksi hommaliksi, niin Niin mä en pääse tonne, kun tuohon on tipahtanut toi tielle.
Arg! Onko täällä ovia mihinkä mennä? Eipä tietenkään. On kaikki tuolla ylemmässä. Hetkinen, tehdään silleen, että... Katsotaan, sehän toi... Ihan toi karttasysteemi. On kaikki tuolla ylemmällä tasolla. Joo. Mites pillussa mä saan to? No eikö mä päässyt tota ylintä kuitenkin pyöräyttelemään jossain kanssa? Pääsin. Mites hemmetti, mitä mä nyt oikein teen? Sä oot tuolla punaisella tasolla. Ja mut siellä oli se. Se. Mitäs pillu? Nyt menee mielenkiintoiseksi. Tuolta tulin. Tän tuonne olisi niinku menossa sinne ylimpään. Sanoin, että mun pitää lähteä vittu backtrackkäämään joku satana superpommi tässä kohdassa. Niin. Sitä jähtää pää. Mennään nyt kattoo toi ylös tuolta. Tossa on ainakin grappling hoopin paikka. Nuhti! Ei jumalauta. Tota noin. Taitaa tulla tämmönen puolen tunnin jakso, koska tota niin, mulla on semmonen paha vitun tunne, että mun pitää lähteä backtrackkäämään jostain tota vitun karttakin vielä. Niin se oli punainen se ovi, mikä siellä oli, eikö ollut? Ei. Elää vittu sano. Tuolla olisi joku vi... Se on se seudun, mutta se olisi myös valkoinen ovi, mistä mä oon tullut. Hetkinen. Toi eri pömpeli. Voi vitulla pä... Voi vit... Miks pitää olla täysin identtisiä paikkoja? Perkele! Onko se punainen nyt kohdellaansa? Ei tietystikin. Onko se nyt kohdellaansa? Ei. Onko se nyt kohdellaansa? Ei. Näin kattoon kuitenkin. Ei, vielä yksi. Katsotaan nyt kuitenkin. Joo. No niin, perkele, kyllähän se sitten löytyikin. Satana, kun menee torspoiluksi. Melkein vois kuvitella, että pelaan vittu blindina, satana, kun ei tästä tuu hevon vittua. Miksi mä tykkään tästä pelistä? No, mene sinne. Olisiko joku kertoa mulle, miksi mä pelaan tätä, miksi mä tykkään tästä pelistä? Siis tää oli aikoinaan hyvä peli, mutta miksi tää on nykyään näin vitun vaikeeta? Niin, se keskikohta jo vittu. Menen palloon, enkä tule enää ikinä pois. Vittu, kun voi siellä pyöräyttää silleen niin kuin suorilla vaikka pari kierrosta, niin... Niin se on siellä punaisessa, oli samannäköinen luola, mikä oli aikaisemmin. Mä luulin, että sitä mennään takaisin päin, mutta ei, kun se olikin vaan vittu pelkäinen. Vittu.
Menen palloon, enkä tule ikinä pois enää täältä. Sitten se punainen runkkari kohilleensa siitä. Noin. Sanoin, että nyt se meni kohillansa. On se sentään. Menen takaisin palloon. Sitten. Muistan meidän itsekin tämän aikaisemmalta ekalta peliltä ja ensimmäisestä ja toiselta pelikerralta niin tämän kyseinen huoneen, kuinka raskas tämä oli. Koska tässä oli aina jotain tämmöistä vammailua. Toivotaan nyt siellä tällä kertaa mieleen, että sitten jos mä tämän joskus vielä, vittu en varmaan pelaa, niin pelaan läpi, niin muistan sitten, että hei, äitin pikku vajakki, mene tänne. Aina se on se. No, alaspäin meneminen menee vielä helposti. Ylöspäin tulemisessa voi tulla sitten. No niin, katsotaan mihin se tulee. Mihin se näyttää, että mihin pitäisi mennä. Älä vittu viitti! Se on kuitenkin tosta se. No, täältä tuo valkoinen ovi, mistä sinne mennään. Tai sitten, jos oikeasti käy säkä, niin tästähän voi löytyä save pointti ja mennä alaspäin. Jes, mehän mennään alaspäin, eli samalle tasolle ainakin, missä se on. Jes. Jos vähän päästäisi eteenpäin. Nyt jos löytyisi joku tallennuspiste, niin voisi siihen lopettaa tältä kerralta. Alkaa hermo me lepäämään siihen malliin, että voisi ottaa tosta vaikka damakea ihan huviksensa. Jes, hipareita. Jes. Uhu. Niin, jaa sen kiinni. Hetkinen. Nyt mulla on semmonen kutina, että ei skanniku. Miks noin eri värisiä? No, käänny huora! Fuhuh. Ei, kun tolla menee, otetaan toi visiini takaisin. Niin. Nyt vois antaa sen save pointin, niin vois lopetella tältä kertaa taas. Koska yes! Nyt se tulee, vittu! Mä vihasin tätä lapsena ja vihaan tätä aikuisena ja vihaan tätä vielä vittu vanhanakin. No niin, Omega Pirate! Eiku Elite Pirate! Pasan and Space Pirate in true strong armor and well armored. Makes them one of confusion beam weapons. Well armored elaborates. If in close combat and distance, their massive size can be their weaknesses. Their slug is resolved from evasion for attacks. Yes, tää on vittumainen siinä mielessä, että... No. No. Vittu, no niin. Lähtee yhtään hyppää. No niin, päästiin tosta olkakanuunista. Menikö se mukaan noin helposti? Elä viitti, voi jumalauta! Oikeesti! Vittu mä oon penskana hakkasin tohon oikeesti, mä kuolin vittu... Vitu jää kaverit, mä vihaan niitäkin ylipäin. Mutta se onks mä skannannut? En.
Mun pakko pitää tässä kanssa vähän paussia tälle. Mä penskana oikeesti valehtelematta tappasin ton kanssa vittu varmaan. Mä muistan, mä kuolin tohon varmaan kymmeniä ja satoja kertoja. Ehkä mä en tainnut vaan vittu ampua sitä noilla satana missileillä. No. Oli kyllä niinku... Tällä kertaa oli kyllä naurettavuuksia helppo, koska mä muistan minkälaisen työ ja tuskan takana toi kaveri oli silloin aikoinaan. Se oli oikeesti, se oli yksi, muistan siis ikuisesti, että yksi vaikeimpia bosseja, mitä mä oon, bosseja, mitä mä oon koskaan taistellut. Se on jäänyt mulle mieleen semmosena henkilökohtaisena vitukkeena. Joo, sieltä ne kertoo taas, kuinka Samus on tulossa metsästään niitä ja kaikki on paskaa ja pitää nopeasti saada toi Omega-piraati. Ei se ollut Omega. Miksi mä sanoin sitä Omega-piraatiksi? Pitää saada nopeasti toi piraatti valmiiksi, että saadaan noita. Koetellaan saada sitä 75% jutskaa nyt kuntoon. Ei noita peruksia mä en jaksa skannailla. Olikos täällä save? Olet täällä save-ruumi. Käydään kattoo. Yksi huone tänne päin. Mä haluan tippua mihinkin niin kuin point of no return kohdalla. Eiku täällä oli taas tätä shaisee, minkä yli ei pääse hyppäämään. Tai siis ei pysty räjäyttelemään, koska se on niin kestävä. Vittu, mä oon kyllä niinku... Oikein, tästä suosta oikein vituttaa, miten helposti toi tällä kertaa kaatu, koska... Muistan penskana oikeesti niinku... Ei edes niinku... Se viimeinen bossi ei ollut niin vaikea, mitä toi oli, mutta kai mä oon vittu paukuttanut sitä just jollain vittu ice-beameillä ja... Fusion-beameillä ja kaikilla muilla... Muilla just, mihinkä se on immuuni, että... Tai kolmella osumalla, herran jumala. Oikeesti. Kolme. Ei ole punaisia. Skannitaan 11. No niin. Security alert. Mä yleensä toistaa aika pitkälle samaa mitä. Noin muut ja tämmönen kohta. Otan jostakin missille täyteen. Tässä pitää nyt skannia jotain, mutta mitä? Skannitaan toi aika. Pairettata. Kuten huomaat, että pairettataa tulee niin perkeleesti, että jos ne kaikki luettais, missä tarina tulee, niin se lisäisi helposti toisen mokoman peliaikaa. Noniin. Pairettataa tulee. Ne tulee vielä tällä hyvissä ryppäissä. Mitäs tälle jotain pystyy jossain kohdassa tekemään, jos oikein muista. Ramppi. Ai vittu, tää on tämä. Voi pillu. Voi pillujen kevät. Nyt toivois hipareita. Onks tää nyt se, mistä mä tulin totta kai se on. Joo. Niin kun niin täältä pääsee tänne päin. Tänne päin pääsi kyllä ilman. Hyvä, että mä muistan nää hommat sieltä, miten se tullaan pois, mutta ei miten sinne mennä. Mitä siellä tehdään, miksi siellä ollaan. Ai, kun mulla olisi kannaamatta noin. No vittu, mitä voi olla autossa käännireitsiltä? Noni. Vittu. Noni. Kuole paskat.
Vittu, tuolla on noita. Tehdäänpäs nyt näin. On missileiri. Ime tota. Oh niin. Sillähän ne meni keposesti. Kivan hassusti. Mitäs täällä olisi sitten skannittavaa? Eikö täällä ole mitään punaista? Ei ole. Joku muistaisi, minkä värisiä ne on täällä, kun täältä menee. Helpottaisi huomattavasti elämää. Ja sitten on muistanut, että mä olisin ekan eistä tappanut. Kun näitä, kun tulee näitä tankkeja vastaan, kun mä olin vittu ihan paskat housussa niiden kanssa. Että mitä vittua. Ja mitä vittua mä teen, että näitä on täällä miljoonia, että mä saastan ihan satasella turpaan. Noho, sehän lähti. Sehän lähti. Maata kiertävälle radalle. Katsotaan, onko täällä vielä muuta. Pairettata ei oo. Vois tulla nyt save-piste, niin vois lopetella, koska mulle tulee kohta ehkä vieraita. Ja tähän alkaa muutenkin näyttää yli tunnin videolta. No ei nyt ihan, mutta... No jos editoin, niin on alle niin kuin 40 minuuttia, mutta nyt olisi niin kuin 40 minuuttia täynnä. Ja mulla on tästä aika sellainen fiilis, että tää ei ole ihan parhautta. Taaskaan. Mulla on tässä pelissä kyllä semmoinen jäänyt koko ajan semmoinen fiilis, että tää ei ole ihan parhautta. Minkä takia se on pelin onnistuneen tunnelma tästä? Onnistunut puoli on tää yksinäisyyden ja ahdistuneisen fiilis, että mitä vittua, mitä sä teet? Mihin sä uskaat tavallaan mennä? Ja mä esimerkiksi sanon sen, että jos jokainen, tai niin kuin jokainen, joka on pelannut esimerkiksi ekaa Metroidia, ei ekaa Metroidia, vaan Super Metroidia silloin, kun se on tullut, niin mä edelleenkin väitän, että se on vähän kauhupeli. Ui, powerbombi, sehän tuolta sai. Ainoa vaan, että mä en halua mennä tänne alas, koska mä ehkä muistan, mitä siellä tapahtuu. No vittu. Siihen saa mennä loppia millään vittu. Miksei siihen saa loppia? Voitko kuolla jo pikkuhiljaa? Vittu. Miksi siihen saa silloin, kun se on näkyvä lokkia, saatana? Vittu, kun se on vaikka 3 esimerkiksi. Ei sitä, kun tuo vitu veijä. Osuuks mä siihen vittu? Teekö mä siihen ollenkaan sitä damakea vittu missään? Tää miestä niinku osuu siihen, kun se... Silloin kun osuu, niin se mielestäni ottaa jotain pientä. Nyt pitää ruveta skannimaan vähän sitä. Tuo on rubolia. No millä tulla tuota nyt? No niin, kuolihan se saatana. Huhhuh. Ja sitten toi, voi vittu, mä muistan tänkin paikan. On labyrintti. Täällä on vielä tommosia ihania, tommosia keltaisia. Virkele! Kun rupee pompottelemaan, niin se menet ihan täysillä. Just näin. Noni. Tuolla missä toi on keltainen, niin mä oon aika varma, että se on oikein. Hei vittu, tosta pääsee suosilla. Yes.
Jes! Tämä meni helpommin kuin oletinkaan. No niin. Jes, nyt lähtee rupelit vittuu. On tossa. Tuolta mä tuon tuota ylhäältä, eikö tullutkin? Joo. Katsotaan nyt, jos tossa olisi vaikka se save. Näyttäisi ainakin vähän semmoista. Yes. Noni. Huhhuh. Olipas taas osa, mutta tähän on hyvä lopettaa tältä kertaa. Se on taas kiva, kiitos ja moi moi!